No niin, se olisi penkki irti ja pitää ruveta tutkimaan, että minkä takia tuo ei lämpiä tuo istuinosa tossa. On joutunut tossa noin niin pahasti elämää kolimmaksi, että joutunut istumaan kylmällä penkillä. Jos sinne saisi jotain eloa, että lämpiäisi. Tällä nämä viat tulee sieltä pikkuhiljaa esille, kun ilmat kylmenee. Mutta nyt aika paljon törkyy täällä, mutta jos joku tubettaja vielä väittää, ettei YouTuben avulla pysty rikastumaan, niin se on kyllä ihan vale. Tää tuotti heti melkein yli 3 euroa. Joo. Kyllä se näköjään tubettaminen kannattaa. Tuolla on vielä lisää 10 senttiä. Kyllä. Katsotaanhan mikä tuossa penkissä oikein on, että minkä takia se ei lämpiä. Joo, tuoltahan se ilmeisesti vika löytyi. Puri tosissaan ton verhoilun tosta pois ja tässä on nyt tää lämmitysmatto, mikä on siellä nahan alla penkin sisällä. Se oli neulottu sellaisilla tai metalli tämmöisillä lenkeillä kiinni. Siellä kulki semmoset rautalangat siellä valu sisällä ja se oli sitten niillä metallilenkeillä siihen kiinnitetty, niin oli kyllä tosi hankala purkaa irti tää sieltä ja varmasti paljon hankalampi laittaa takaisin. Mutta tossa on niinku, tulee tuo johtaja. Aluksi mä ajattelin, että täällä on kuori pikkusen halennut, että onkohan tää johto tonne matolle, että se on jostain kohti murtunut, mutta ei, kyllä nää näyttäisi ihan ehjältä kaikki nuo johot, mutta sitten kun tätä tarkemmin rupesi katsomaan, niin tuolla oli pien tumma kohta ja sitten kun ton kaiveli auki sieltä, niin kyllä se on tosta kohtaa poikki tuo kaapeli ja sitten nähtävästi tossa on kans pien tumma alue, niin se on tuoltakin se on mennyt poikki. Eli tossa kun kulkee penkin sisällä tässä näin, niin rautalanka tossa, niin se painaa sitä vasten sitten ja siitä sitten se useimmiten ilmeisesti menee. Mutta pitää korjata nuo ja kokeilla sitten akun kanssa, että joko lämpiää. No niin, nyt siinä olisi tommonen hyppyjohto laitettu tuohon väliin. Kolvailisen siihen. Ja sit laitoin tuolta autoakulta niin kaapelit tänne. Nyt jos vertaa tosta mittarilla, niin näkyykö se tossa? Näkyy se 14 astetta on tuo matto tossa vieressä ja sitten jos pistetään tuonne vastukselle. No se on tommoista 25 astetta. Tuossa on vähän kylmempi.
En tiedä, että kuinka kuumaksi tämän kuuluisi niinku lämmetä, että onko tuo tommonen 25 astetta niinku ok vai pitäisikö se mennä niinku 50 tai enemmänkin. Pistäkää kommentti, että onko tää ihan ok vai onko tässä vielä joku, minkä takia tosta ei tuu ton kuumempi sitten. Ei se sellainen väli, että kyllä tuo riittää, että se vähän lämpiää, mutta olisi ihan kiva tietää, että onko tää niinku semmonen kuin sen kuuluu olla, että joka tapauksessa niin nyt siinä on ehjä tuo piiri. Se kuitenkin lämpiää. Aikaisemmin se oli tosta poikki, niin se ei tietenkään lämmennyt ollenkaan. Joo, kyllä se onnistunut korjaus oli tällä kertaa. Tuolla on 16 astetta. Täällä nousee 30. Ja tossa kun istuu, niin se tuntuu ihan kuumalta, että semmonen projekti tällä kertaa, ja jos tykkäsit videosta, niin paina yläpeukkua ja tilaa kanava. Tuossa jatkossa niin tulee lisää tähän Pemariin liittyen, mutta sitten on vähän muutakin videoa sieltä tulossa, niin siitä kun painaa kellokuvaa, niin saa ilmoituksen, kun uusi video ilmestyy, niin ei mitään. Palataan seuraavalla videolla.